No niin, hei vain. Tänään meillä on aiheena siis tuleva hengen vuodatus. Me usein puhutaan tulevasta maailmanlaajuisesta herätyksestä ja Jumalan lisääntyvästä toiminnasta lopun ajan lähestyessä, mutta tärkeä kysymys tässä on se, että mikä on Raamatun perusteet tälle. Ensimmäinen Raamatun kohta on apostolien tekojen luvussa 2, jakeet 16-21. Tämä on sitä, mikä profeetta Joelin suulla on ilmoitettu. Viimeisinä päivinä sanoo Jumala, minä vuodatan henkeni kaikkiin ihmisiin. Teidän poikani ja tyttärenne profetoivat, nuorukaiset näkevät näkyjä ja vanhukset ennusunia. Näin teen palvelijoihini ja palvelijattariini, minä vuodatan henkeni niinä päivinä, ja he profetoivat. Minä näytän ihmeitä ylhäällä taivaalla, merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tulta ja suitsevaa savua. Aurinko pimenee, kuu värjäytyy vereen ennen kuin koittaa Herran päivä, suuri ja häikäisevä. Mutta joka huutaa avuksi Herran nimeä, se pelastuu. Pietari kuvaa tässä Joelin profetian ensimmäistä täyttymistä, silloin ensimmäisen helluntapäivänä. Mutta osa tästä lupauksesta jää täyttymättä. Ihmeet ja merkit taivaalla vaan päällä sekä auringossa ja kuussa eivät tapahtuneet sillä tavalla ainakaan kuin Joelista tarkoitti. Lukunottamatta niitä tulisia kieliä, joita he kokivat sillä hetkellä. Eli profetian lopullinen toteutuminen on vasta edessäpäin. Eli vielä suurempi hengenvuodatus on vielä tulossa. Ja se liittyy erityisiin merkkeihin auringossa ja kuussa, taivaassa ja maan päällä ja samalla suurten joukkojen pelastumiseen, niin kuin tässä sanotaan. Joka huutaa avuksi Herran nimeä, se pelastuu. Raamattu kuvaa tällaisia hengenvuodatuksen aikoja sateilla. Jeremia 5:2-4 loppuosa. Hän antaa meille sateen oikeaan aikaan, niin kevätsateen kuin syyssateenkin. Hän huolehtii siitä, että sato kypsyy korjattavaksi joka vuosi ajallaan. Sionin lapset, iloitkaa ja riemuitkaa Herrasta Jumalastanne. Hyvyydessään hän lahjoittaa teille jälleen sateen, lähettää sadekurot ajallaan, antaa syyssateen ja kevätsateen, niin kuin ennen. Silloin puimatantereet ovat täynnä viljaa ja puristamoissa öljy ja viini tulivat yli reunojen. Tämä on Joeli luku 2, jakeet 2.3 ja 2.4. Eli nämä Raamatun kohdat puhuu syyssateesta ja kevätsateesta, joista jälkimmäinen on vielä voimakkaampi kuin edellinen, niin kuin Job 2.9.2.3 sanoo, että he odottivat niitä kuin sadetta, ahmivat niitä kuin kevätsateen vihmaa. Toisaalta kevätsateen voimakkuus oli niin kuin se kaikkein suurin, josta tässä puhutaan. Israelissa on 2 sadejaksoa. On varhais, eli syyssade, joka on loko marraskuussa, ja se valmistaa maapohjan kylvölle. Mutta myöhäis, eli kevätsade, joka tapahtuu maalis-huhtikuussa, se saa aikaan sadon kasvun, sadonkorjuuta varten. Toisaalta voidaan puhua niin kuin yhdestä ainoasta sadejaksosta, joka alkaa syyssateella ja heikkenee sitten välillä, mutta sitten vahvistuu erittäin voimakkaaksi kevätsadeajaksi. Jaakob luku 5, 7 ja 8 jakeet. Olkaa siis kärsivällisiä veljet Herran tulon asti. Niin maamieskin kärsivällisesti hän odottaa maan kallista hedelmää, kevään ja syksyn sadonkorjuuseen saakka. Olkaa tekin kärsivällisiä ja rohkaiskaa mielenne, sillä Herran tulo on lähellä. Jaakob vertaa tässä vuodenaikojen kiertoon sidottuja syksyn ja kevään sadonkorjuuta edessään olevan aikaan aina Herran tulon asti. Mainitsen tässä 2 sadonkorjuu-aikaa, syyssateiden ja kevätsateiden aika. Eli suuri hengellisen sadonkorjuun aika on luvattu meille vielä ennen Herran tuloa. Tämä Herran tulo käsitteen Raamatussa ei se kuitenkaan tarkoita yhtäkkistä ilmestymistä, vaan se tarkoittaa tietyssä mielessä sitä saattokulkuetta, joka tulee kaukaa hitaasti lähestyen kohdettaan, että se valo on näkyvissä pimenevässä yössä. Herran tuloksella ei siis tarkoita pelkästään Jeesuksen fyysistä takaisitulomaan päälle, vaan koko sitä prosessia, joka johtaa siihen Herran tuloon, ilmestymiseen. Ja tämä on kerrottu tapahtumaan pimenevässä maailmassa. Job 3.7, 21-22 kertoo siitä, että Jumala tulee kohtaan Jobia. Nyt ei valoa näy, pilvet sen peittävät, sitten tulee tuuli ja lakaisee puhtaaksi taivaan. Pohjoisesta tulee kultainen hohde,
pelottava loiste ympäröi Jumalaa. Tai vastaavasti Jeesuksen vertaus 10 neitsyöstä puhuu myös tällaisesta saattokulkueesta, mutta keskellä yötä kuului huuto, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Jumala haluaa siis tulla kohtaamaan seurakuntaansa kirkkaudellaan. Tästä kertoo Jesaja luku 60. Nouse, loista kirkkaana, sillä sinun valosi saapuu ja Herran kirkkaus koittaa sinun ylläsi. Katso, pimeys peittää maan, yön synkkyys kansat, mutta sinun taivaallesi kohoaa aamunkoi. Herran kirkkaus hohtaa sinun ylläsi. Niin kansat tulevat sinun valosi luo, ja kuninkaat sinun aamunkoittoosi. Kansat tuovat sinulle lahjansa. Nosta silmäsi, katso ympärillesi. He kaikki ovat kokoontuneet, he saapuvat sinun poikasi, jotka tulevat kaukaa, sinun tyttäresi, joita sylissä kannetaan. Sinä näet kaiken tämän ja loistat ilosta, reusti lyö sydämesi. Rintasi avartuu, kun merten rikkaudet vyöryvät rannoillesi, ja sinun käsisi annetaan kansojen vauraus, kun sinun peittää kamelien paljous. Midianin ja Eefan kamelitammojen vyöry. Koko Saapan väki saapuu, kultaa ja suitsuketta kantain, ja kaikki he ylistävät Herraa. Geerarin laumat kerätään sinun luoksesi, Nebajotin pässit ovat sinun, niitä uhrataan otollisena uhreina sinun alttarillasi. Niin minä kirkastan asumukseni loiston. Eli pimenevässä maailmassa Jumala tarkoitus antaa seurakunnalleen sitä suuremman valon ja kirkkauden. Tämä merkitsee suurta herätyksen aikaa, koska ihmiset alkavat nähdä Jumalan kirkkauden omiensa yllä. Samaan aikaan kun maailma vaipuu yhä enemmän pimeyteen, neuvottomuuteen, epätoivoon, väkivaltaan, sotiin, luonnonkatastrofeihin, moraaliseen rappioon. Kaikki ihmiset, joita se Pietari viittasi Joelin profetiassa, se merkitsi Pietarin tulkinnassa sitä, että ei ollut enää estettä Pyhän Hengen kasteen saamiselle, sitä mitä Vanhassa testamentissa oli. Eli että vain papit, profeetat ja tuomarit tai kuninkaat, ne saattoi tulla Pyhän Hengen voitelemiksi. Vaan nyt on kaikilla, jokaisella Jeesuksen uskovalla tämä oikeus. Mutta tämä vielä voimistuu sillä tavalla, että tulevassa varsinaisessa teettymyksessä tämä koskee sekä kaikkia uskovia, että myös hengen erityistä vaikutusta uskomattomissa. Habakuk 2.14 sanoo seuraavasti, että vanhan käännöksen mukaan. Sillä maa on oleva täynnä Herran kunnian tuntemusta, niin kuin vedet peittävät meren. Jokaiselle ihmiselle tulee siis mahdollisuus kokea Jumalan voimaa ja läsnäoloa. Ja tätä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, että tämä valtakunnan evankeliumi julistetaan kaikkialle maailmaan, kaikille kansoille todistukseksi, ja sitten tulee loppu. Tämä on siis Matteus 2.4.13. Tämä Jeesuksen mainitsema julistaminen ei tarkoita pelkästään sanallista toimintaa, vaan se tarkoittaa evankeliumin julistamista hengen voimassa sitä seuraaviin merkein, niin että kuulijat kokevat Jumalan. Paavali kuvaa omaa palvelustyötään Roomalaiskirjassa luvussa 15, jakeet 18-19. En näe, rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus on minun kaattani tehnyt, saattaakseen maailman kansat kuuliaiseksi puheiden ja tekojen, tunnusteiden ja ihmeiden avulla, Jumalan hengen voimalla. Näin olen vienyt päätökseen Kristuksen evankeliumin julistamiseen, kiertäen kaikkialla ja Jerusalemista aina Illyriaan saakka. Jumalan suunnitelma on siis laskea henkensä vaikutuksen niin voimakkaasti seurakuntansa ylle, että jokainen ihminen maailmassa saa mahdollisuuden. Ei vain kuulla evankeliumia, vaan myös kokea Jumalan voimaa ja läsnäolon. Vasta sen jälkeen, kun monet tietoisesti torjuvat tämän hengenvaikutuksen, he menettävät mahdollisuutensa pelastukseen ja joutuvat antikristuksen pettämiksi. Jumala sallii antikristuksen ilmestyä vasta, kun jokaisella on ollut mahdollisuus tulla tuntemaan totuus. Ei vain päällä, ei vain ymmärryksellä, vaan sydämellä. Kokemuksen perusteella, Pyhän Hengen voima vaikuttamana. Jokainen, joka sitten torjuu evankeliumin, tekee sen tietoisesti ja vastuullisesti. Matteus 12.3.2. Joka sanoo jotain ihmisen poikaa vastaan, hänelle annetaan anteeksi, mutta joka puhuu Pyhän Henkeä vastaan, hänelle ei anteeksi anneta, ei tässä eikä tulevassa maailmanajassa. Tai toinen Tessalonikalaiskirjeen luku 2, jakeet 9-12.
Vääryyden ihminen tulee saatanan vaikutuksesta suurella voimalla tehden petollisia tunnustekoja ja ihmeitä. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen, ja niin saavat tuimensa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Tämän nykyisen pimenevän ajan keskelle Jumala haluaa laskea kirkkautensa omiansa ylle. Mutta meidän on noustava, niin kuin Jesaja 60 sanoo, nouse, ole kirkas. Otettava vastaan tämä kirkkaus, tartuttava siihen, lähdettävä kohtaamaan häntä, mentävä häntä vastaan, niin kuin se Matteus 2:5-6 sanoo. Ennen kaikkea kyse on kuitenkin Jumalan tuntemisesta henkilökohtaisen elämän suhteen perusteella. Mutta hän vastasi totisesti, minä en tunne teitä. Tämä oli sen ydinvastaus niille 5 tyhmälle neitsyille. Tai Daniel 11:32. Ne, jotka tuntevat Jumalan, pysyvät lujina ja teettävät tehtävänsä. Eli jos me halutaan oppia tuntea Jumala, meidän on etsittävä häntä. Meidän on rakennettava yhteyttä häneen ja hänen henkeensä. Hebrealaiskirja 11:6 sanoo, että ilman uskoa ei kuitenkaan kukaan ole Jumalan mielen mukainen. Sen, joka astuu Jumalan eteen, täytyy uskoa, että Jumala on olemassa ja että hän palkitsee ne, jotka etsivät häntä. Jätin pois tämän kerran sanan, koska se ei ole alukielessä. Tai Matteus 7:7 sanoo, että pyytäkää, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Eli kun me etsimme Herran kasvoja, hän palkitsee meidät sillä, että me löydämme hänet. Hänen mielisuosionsa, hänen voimansa ja vaikutuksensa meissä ja meidän ympäristössä. Psalmi 105, jakeet 1-6 sanoo, että kiittäkää Herraa, huutakaa avuksi hänen nimeään. Kertokaa kansoille hänen suurista teoistaan. Laulakaa hänelle, ylistäkää häntä, kertokaa hänen ihmettöistään. Ylistäkää hänen pyhää nimeään, ilotkoot kaikki, jotka etsivät Herraa. Turvatukaa Herraa ja hänen voimaansa, etsikää aina hänen kasvojansa. Muistakaa aina hänen ihmettyönsä, hänen tunnustekonsa ja hänen tuomiansa, te Abrahamin ja hänen palvelijansa jälkeläiset. Te Jaakobin pojat, jotka hän on valinnut. Jaakob on Raamatussa esimerkki henkilöstä, joka kaipasi kohdata Jumalaa. Etsi hänen kasvojansa. Ja Jumala palkitsi hänet siitä. Ja tätä samaa mieltä me tarvitsemme voidaksemme valmistaa tien Jumalan toiminnalle ja hänen kirkkaudelleen. Psalmi 24, jakeesta 3, 6 ja 7. Kuka saa nousta Herran vuodelle, kuka astua pyhään paikkaan? Tässä me olemme kansa, joka pyrkii luoksesi, joka etsii kasvojasi, Jaakobin Jumala. Kootkaa korkeaksi portit, avartukaa ikiaikaiset ovet, kirkkauden kuningas tulee. Tai Jesaja, luku 40, jakeet 3-5. Ääni huutaa, raivatkaa autiomaahan Herralle tie, tasoittakaa yli Aron valtatie meidän Jumalallemme. Täyttykööt notkot, alentukoot huiput, mäet madaltukoot, vuorten nouhikot tasoittukoot. Herran kunnia ilmestyy, kaikki saavat sen nähdä. Näin on Herra puhunut. Meidän tehtävä on siis valmistaa Herralle tie, koska Herran kunnia tulee ilmestymään. Hänen kirkkautensa tulee näkyviin hänen omissaan. Meidän on nöyryttävä omasta ylpeydestä, omista käsityksistä, ottamaan vastaan sen, mitä hän haluaa antaa. Meidän on käännettävä katseemme pois omista laaksoista, omista ongelmista ja tappioista, hänen kirkkautensa ja hänen mahdollisuuksiinsa. Ilmestyskirja luvussa 4, jakeet 6 ja 8 kertoo näin. Valtaistumien edessä ja ympärillä oli 4 olentoa, jotka sekä edestä että takaa olivat täynnä välkehtiviä silmiä. Näillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä, jotka olivat molemmin puolin täynnä välkehtiviä silmiä. Taukoamatta päivin öin nuo olennot lausuvat, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala kaikkivaltias. Hän oli, hän on ja hän on tuleva. Hänen yläpuolellaan seisoivat serafit, joilla oli 6 siipeä kullakin. 2 he peittivät kasvonsa, 2 verosivat ruumiinsa ja 2 lensivät. He huusivat toinen toisilleen, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Hänen kirkkautensa täyttää kaiken maan. Tämä olisi rinnakkaiskohta Jesaajassa luvussa 6,
jakeet 2 ja 3. Tämä kertoo siitä, että mitä enemmän me katselemme Jumalaa, niin kuin nämä oli täynnä silmiä. Kun me katselemme Jumalaa hänen kirkkauttaan, niin sitä enemmän alamme nähdä hänen kirkkautensa meidän omassa maailmassa. Hänen kirkkautensa täyttää kaiken maailmassa olevat nämä olennot. Ja sitä enemmän hänen kunniansa voimansa alkaa myös ilmetä meidän omassa elämässä ja ympäristössä. Ja tämä on se tapa, jolla me vedetään Jumalan kirkkaus maan päälle. Ja se on kaikkein vaikuttavin esirukouksen muoto. Amen.